Hei ystävät, tervetuloa takaisin. Haluan jakaa jotakin, joka auttoi minua suomen oppimisessa. Tarina ei ole helppo, mutta se on tosi ja antoi minulle uutta toivoa suomen opiskeluun. Ehkä se antaa myös sinulle uutta rohkeutta. Tuntuuko sinusta, että opit, mutta et edisty? Oletko epävarma tai eksyksissä? Minä tunsin samoin. Yritin kovasti, mutta minulla ei ollut suunnitelmaa. En edistynyt enkä luottanut itseeni. Sitten kuulin 1 tunnin säännöstä. 1 tunti päivässä, ei enempää. Ei suuria suunnitelmia, eikä kalliita kursseja. Vain 1 yksinkertainen lupaus. Opiskelen suomea tunnin joka päivä. Se kuulosti liian helpolta. Ajattelin, ettei siitä ole hyötyä. Mutta aloitin silti. Päivä päivältä opiskelin tunnin, vaikka olin väsynyt, jatkoin opiskelua. Sitten tapahtui jotain uutta. Ymmärsin vähitellen enemmän. Kuulun ymmärtäminen parani, puhuin nopeammin. Pelkoni pieneni, askel askeleelta vahvistuin. Siksi kerron tämän sinulle tänään. Sinun ei tarvitse opiskella monia tunteja. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun pitää vain opiskella tunnin joka päivä. Se on salaisuus. Oletko valmis? Minulla oli monta vuotta unelma. Halusin puhua suomea hyvin. Halusin ymmärtää elokuvia ilman tekstitystä. Halusin jakaa ajatukseni. Halusin tavata ihmisiä monista maista. Halusin matkustaa jonain päivänä. Mutta unelma oli kaukana. Kokeilin monia asioita ja etsin omaa tietäni. Katsoin videoita ja kuuntelin podcasteja. Luin kielioppikirjoja ja latasin sovelluksia, mutta mikään ei auttanut. Joskus opiskelin 3 tuntia päivässä. Sitten en opiskellut moneen päivään lainkaan. Minulla ei ollut suunnitelmaa. Minulla ei ollut systeemiä. Menetin vähitellen toivoni. Joinakin päivinä olin motivoitunut. Sanoin itselleni, tänään opiskelen hyvin. Seuraavana päivänä olin väsynyt tai liian kiireinen. Keksin tekosyitä. Sanoin itselleni, huomenna onnistun, mutta huominen ei tullut. Aloin verrata itseäni muihin. Näin ihmisiä, jotka puhuivat suomea helposti. Ajattelin, että he ovat ehkä minua fiksumpia. Ehkä suomi ei sovi minulle. Ajatus oli väärä, mutta uskoin siihen. Sitten tapahtui pieni, mutta tärkeä asia. Olin kaupassa. Asiakas kysyi minulta jotain suomeksi. Ymmärsin häntä, mutta en pystynyt vastaamaan. Jähmetyin. Pääni oli tyhjä. Sydämeni hakkasi. Halusin puhua, mutta sanoja ei tullut. Hetki sattui. Menin kotiin, häpesin. Kysyin, miksi en voinut sanoa edes yksinkertaista lausetta. Sinä yönä en voinut nukkua. Kysyin, miksi en edistynyt. Myöhään yöllä otin puhelimeni, etsin apua, kirjoitin. Miten opin suomea nopeasti? Näin paljon vinkkejä ja lupauksia. Mutta 1 lause jäi mieleeni. Omista tunnin päivässä Suomelle ja elämäsi muuttuu. Luin lauseen monta kertaa. 1 tunti. Se kuulosti niin helpolta. Ei suurta suunnitelmaa. Ei pitkiä tunteja, vain tunti. En tiennyt, toimiiko se, mutta olin utelias. Seuraavana aamuna istuin alas. Otin muistikirjani, mietin tuota lausetta, mä katsoin kalenteriani. Sitten tein pienen päätöksen. Kirjoitin ensimmäiselle sivulle. Tästä päivästä alkaen opin suomea tunnin joka päivä. Ei tekosyitä, ei taukoja. Tämä lause muutti elämäni. En silloin tiennyt, mitä opetella. Minulla ei ollut suunnitelmaa, mutta tiesin, että minun täytyy aloittaa. Olin väsynyt epäilyyn. Halusin hallinnan takaisin. En halunnut olla heti täydellinen. Halusin olla vain parempi kuin eilen. Niin tein itselleni lupauksen. En halua olla täydellinen. Haluan olla läsnä. Haluan oppia tunnin joka päivä. Vaikka se on vaikea, vaikka olen väsynyt. Tämä pieni lupaus avasi uuden luvun. Se alkoi 1 helpolla säännöllä, tunti päivässä, joka päivä. Ensimmäinen päivä oli uusi ja jännittävä. Olin innoissani, mutta myös peloissani. En halunnut epäonnistua uudestaan.
Ennen annoin itselleni monia lupauksia. En pitänyt niitä. Tällä kertaa halusin tehdä toisin. Asetin ajastimen tunnille. Aloitin jollakin helpolla. Avasin YouTuben ja etsin helpon tarinan suomeksi. Löysin videon, jossa oli rauhallinen ääni, painoin playta ja kuuntelin. Ajatukseni karkailivat usein. En ymmärtänyt kaikkea. Olin vähän surullinen, mutta sanoin itselleni, se on ok. Jatka eteenpäin. Pysäytin videon ja aloitin uudelleen, kuuntelin tarinan 3 kertaa. Kirjoitin uudet sanat muistikirjaani. Se tuntui hyvältä. Olin aloittanut. Seuraavana päivänä jatkoin. Tein saman kuin ensimmäisenä päivänä, mutta lisäsin jotain uutta. Toistin lauseet ääneen. Aluksi se oli outoa, mutta olin yksin, joten puhuin eteenpäin. Matkin videon ääntä. Tunsin oloni hieman hölmöksi, mutta se auttoi oikeasti. 3. päivänä aloin pitää siitä. Odotin Suomen tuntiani innolla. Siitä tuli tapa. Valitsin lyhyen videon. Kuuntelin, kirjoitin sanoja ja harjoittelin ääntämistä. Sitten luin jotain, löysin lyhyen suomenkielisen tarinan ja luin sen hitaasti. Jos en tiennyt sanaa, etsin merkityksen ja kirjoitin sen. 4. päivänä huomasin pienen muutoksen. Ymmärsin enemmän. Sanat muuttuivat helpommiksi. En puhunut vielä hyvin, mutta etenin. Tunsin itseni vahvemmaksi ja varmemmaksi. Sinä päivänä olin tosi väsynyt. Päiväni oli pitkä. Päätäni särki. En halunnut opiskella. Halusin skipata Suomen tuntini, mutta avasin muistikirjani. Näin lupaukseni. Tunti joka päivä. Ei tekosyitä. Niin istuin alas. Löysin lyhyen videon. Se kesti 10 minuuttia. Katsoin sen 6 kertaa. En tehnyt mitään erikoista, mutta tein jotakin. Pidin sanani. Se teki minut ylpeäksi. 6. päivänä Suomi oli osa arkeani. En odottanut täydellistä hetkeä. Tein sen vain. Se muuttui normaaliksi kuin hampaiden pesu. 7. päivänä tapahtui jotain kaunista. Katsoin videon. Yhtäkkiä ymmärsin kokonaisen lauseen. En pysähtynyt. En etsinyt mitään. Ymmärsin sen vain. Hymyilin. Se oli pieni onnistuminen. Minulle se oli suuri. Tämä viikko näytti minulle jotakin. Ei tarvitse tehdä kaikkea yhdessä päivässä. Pitää vain tehdä jotain joka päivä. 1 pieni askel, 1 tunti. 1 tunnin sääntö auttoi minua muussakin kuin Suomen opiskelussa. Se antoi myös kärsivällisyyttä ja rohkeutta. Se oli alku. Viikon jälkeen tunsin muutoksen. En puhunut vielä hyvin. Minun piti oppia vielä paljon. Mutta minulla oli toivoa, minulla oli suunnitelma ja uusi tapa. Tulinkin joka päivä. Toisella viikolla halusin oppia paremmin. Pohdin, miten käytän tunnin hyvin. Halusin parantaa kuuntelua, puhumista, lukemista ja kirjoittamista. Joten jaoin tunnin. Ensin kuuntelin 20 minuuttia. Joka aamu etsin lyhyen suomenkielisen videon. Videon ei saanut olla liian nopea. Kuuntelin tarkasti. Jos en ymmärtänyt, pysäytin. Kuuntelin sen uudelleen, en ottanut stressiä. 3. päivänä aloin pitää siitä. Odotin Suomen tuntiani, siitä tuli rutiini. Valitsin lyhyen videon, kuuntelin, kirjoitin sanoja ja harjoittelin ääntämistä. Sitten luin lyhyen suomenkielisen tarinan. Luin hitaasti. Jos sana oli tuntematon, etsin merkityksen ja kirjoitin sen. 4. päivänä huomasin pienen muutoksen. Ymmärsin enemmän. Sanat tuntuivat helpommilta. En puhunut vielä hyvin, mutta etenin. Olin vahvempi ja varmempi. Sinä päivänä olin hyvin väsynyt. Päiväni oli pitkä. Päätäni särki. En halunnut opiskella. Halusin jättää Suomen tuntini väliin, mutta näin lupaukseni. Tunti joka päivä. Ei tekosyitä. Niin istuin alas. Löysin 10 minuutin videon. Katoin sen 6 kertaa. En tehnyt mitään erityistä, mutta tein jotakin, pidin sanani. Se teki minut ylpeäksi.
6. päivänä Suomi kuului päivääni. En odottanut täydellistä hetkeä, tein sen vain. Se oli kuin hampaiden pesu. 7. päivänä tapahtui kaunista. Katsoin videon. Yhtäkkiä ymmärsin kokonaisen lauseen, ilman taukoa, ilman apua. Ymmärsin sen heti. Hymyilin. Se oli pieni voitto. Minulle se oli suuri. Tämä viikko opetti minulle jotakin. Kaikkea ei tarvitse tehdä kerralla. Täytyy tehdä joka päivä jotain. Pieni askel. Tunti. 1 tunnin sääntö auttoi minua muuallakin kuin Suomessa. Se toi minulle kärsivällisyyttä ja rohkeutta. Se oli alku. Viikon jälkeen tunsin muutoksen. En puhunut vielä hyvin. Minun piti oppia paljon. Mutta toivo säilyi. Minulla oli suunnitelma ja uusi rutiini. Toisella viikolla halusin oppia paremmin. Jaoin tunnin osiin 20 minuuttia kuuntelua, 15 minuuttia puhetta, 15 minuuttia lukemista, 10 minuuttia kirjoittamista. Ensin kuuntelin. Joka aamu etsin lyhyen suomenkielisen videon, kuuntelin hitaasti ja tarkasti. Sitten puhuin. Se oli vaikeeta. Minulla ei ollut harjoituskaveria. Niin puhuin itselleni. Katsoin peiliin. Esittelin itseni. Kerroin päivästäni. Toistin videon lauseita. Tein paljon virheitä, mutta jatkoin. Sitten luin. Valitsin lyhyitä tekstejä. Luin hitaasti. Merkkasin uusia sanoja. Halusin nauttia lukemisesta. Lopuksi kirjoitin. Kirjoitin muutaman rivin päivästäni. En miettinyt paljon kielioppia. Kirjoitin vapaasti. Ajan myötä kirjoittamiseni parani. Suunnitelma oli yksinkertainen. En tarvinnut kurssia. Tarvitsin vain aikaa ja rohkeutta. Jotkut päivät olivat helppoja, toiset olivat vaikeita. Mutta jatkoin. Joka päivä. Jos jätin päivän väliin, en luovuttanut. Jatkoin seuraavana päivänä. 3 viikon jälkeen rutiini tuntui normaalilta. En tarvinnut herätyskelloa, odotin Suomen tuntiani. Se oli lempiaikani. Aika oppia ja kasvaa. Melkein kuukausi oli kulunut. Pidin tuntini joka päivä. Jotkut päivät olivat jännittäviä, toiset olivat tylsiä. Mutta en lopettanut. Sitten tapahtui jotain vahvaa. Asiakas soitti. Hän puhui suomea. Ennen olisin pelännyt, mutta tällä kertaa pysyin rauhallisena. Kuuntelin. Ymmärsin häntä. Hengitin syvään ja vastasin. Sanani eivät olleet täydellisiä, mutta ne olivat selkeitä. Ja hän ymmärsi minua. Keskustelu oli lyhyt, mutta minulle se oli voitto. Tunsin oloni vapaaksi ja vahvaksi. Tämän päivän jälkeen huomasin monia pieniä asioita. Katsoin videon ilman tekstitystä ja ymmärsin melkein kaiken. Kirjoitin kommentin suomeksi. En tarvinnut sanakirjaa. Näin joskus unia suomeksi. Pelkoni pieneni. Puhuin enemmän. Harjoittelin enemmän. Vahvistuin. Perheeni huomasi sen. Siskoni sanoi, että suomeni on parempaa. Vastasin vain tunti päivässä. Tämä lause näytti, kuinka pitkälle olin päässyt. Suomi tuli osaksi elämääni. Se ei ollut enää vaikeeta. Se oli uusi vahvuuteni. Kirjoitin tunteeni suomeksi. Se auttoi minua. Luin uutisia suomeksi. Katsoin motivoivia videoita. Opin tuntemaan maailman uudella tavalla. Ajatukseni kasvoivat. Maailmani laajeni. Monet kysyvät, miten opin niin nopeasti. Sanoin aina, tunti päivässä. Jotkut eivät uskoneet, mutta tiesin, että se on totta. 1 rauhallinen tunti on parempi kuin 10 tuntia stressissä. Suuri muutos tapahtui minussa. Uskoin itseeni. En enää sanonut en osaa. Sanoin minä osaan. Tämä uusi asenne auttoi monilla alueilla. Työskentelin paremmin. Olin ystävällisempi. Olin kärsivällisempi. Suomi ei ollut enää heikkouteni. Se oli vahvuuteni. Matkani ei ollut ohi. Minun täytyi vielä oppia paljon, mutta minulla oli vahva sydän. Minulla oli tapa. Olin tehnyt oikeaa edistystä ja uskoin itseeni. Kaikki tämä yhden yksinkertaisen säännön ansiosta. 1 tunnin sääntö. Ystäväni, haluan olla rehellinen. Tämä matka ei ollut aina helppo. Olin usein väsynyt. Minua ei usein huvittanut.
mutta en luovuttanut. Pidin lupaukseni. Tunnin joka päivä. Tänään olen ylpeä. En siksi, että olen täydellinen. Opin yhä. Olen ylpeä, koska en koskaan lopettanut. Annoin unelmalle aikaa. Uskoin itseeni. Opin jotain tärkeää. Pienet askeleet tuovat suuria tuloksia. Sinun ei tarvitse opiskella 5 tuntia. Et tarvitse täydellistä kielioppia. Sinun täytyy vain aloittaa ja jatkaa. Tunti päivässä riittää. Tämä sääntö antoi minulle kärsivällisyyttä ja voimaa. Se näytti, että voin saavuttaa kaiken. Nyt kysyn sinulta, haluatko oppia suomea?